Canteen. $355. Edvin Laine ohjaamassa Fennara-filmin tuottamaa elokuvaa Ruskan jälkeen, joka perustuu Kalle Päätalon romaaniin Mustan lumen talvi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja... Valmis. Kiitos, kopioidaan tämä. Hei. Se loppui jo. Ei luontaisedu sentään kuulu rooli ulkopuolella. No niin, nyt mennään tähän seuraavaan kuvaan, kun Kyllikki lähtee tästä pois. Ruskan jälkeen Fennara-elokuva. Ohjaus Edvin Laine. Ensi ilta syksyllä. Kiskis kukkula, on siellä munat ja makkarat. Nestori Helkari. Sain pahaa hereille, kun mä pidin tarpeeksi pitkään sormea napilla. Kuule. No? Nestori on nyt yökortteri haussa. Etkö sinä sitä saksalaista enää ikävöi? Että se oli maailmanmies. Ja minä kun selkosen karhu. Haukun nyt. Ja raskaamman jälkeen. Minä en vaikka sitä, miksi minä aina tämmöseen haksaan. Luuletko tosiaan olevas niin hyvä, että sulla on varaa lähteä kaasuttaan toisen perään muutaman markan takia? Minä tiedän, minkälainen diktaattori sinä olet ollut joukolle ja varmasti vanhalle äidillekin. No mihin ajetaan? Haluttaako sinua tanssia? Ei erikoisesti. Ai ei erikoisesti. No, miten olisi baari? Yäk. Niin eiköhän me olla sinne jo yli-ikäisiä, kun ei polteta tupakkaakaan. Kyllä on melko hankaletta ymmärtää tämmönen käpälämäkeen joutuminen. Ja mitäpä meitä enää täällä tarvitaan? Mehän ollaan tasavallalle vaan ylimääräistä painolastia. Ei uskoisi, minkälainen ilme eläimellä saattaa olla tämmössä tapauksessa silmissä. Voi vasaraukkoa. Älä sinne, meko pavetta! Nesto, minä olen ollut naimisessa kaupparatsun kanssa, sitten 15 vuotta liikemiehen kanssa, ja sinä kehtaatkin puhua minulle maanviljelystilastasi tämmöset hökkelit! Terve, terve, Lapin polttaja! Onpa kasvanut oikein rapamaha! Näin se sitten loppuu. Eikö ole hyvä, että se loppu näin? Ei itketä kauko. Eikä muistella pahalla. Ei se sovi meidän tyyliin.